isoja odotuksia, tosi suuria odotuksia, että millään tää lähtisi niinku menemään, mut nyt yhtäkkiä mulla onkin YouTube-kanava ja 10 000 seuraajaa TikTokissa, et on kyllä tosi niinku hämilläni. Mut toisaalta kyllä niinku ne seurausmäärät ja kaikki tällaiset ne motivoi ihan sikana niinku vaan niinku jatkamaan ja tekemään niitä videoita, koska miettii jos mulla olisi joku niinku muutama kattoja ehkä, ja ehkä silleen niinku olisi niin suurta semmoista motivaatiota tehdä. Ja kyllä tää on ihan niinku mun juttu tää ASMR:n tekeminen. En ois kyllä koskaan niinku varmaan vois sitten edes uskonut, että mä ajattelisin niinku tälleen. Mä oon niinku kuunnellut kyllä ASMR:ää, mutta tää tekeminen on ihan eri juttu. Mä tykkään kuunnella siis sellaista ASMR:ää niinku lähikuiskauksia sellaista niin kun on myös sellaisia niinku erilaisia sellaisia ASMR-juttuja. Kun jotkut on sellaisia, mitkä ei puhu mitään ja sitten ne vaan tekee tälleen. Niin sellaisesta mä en silleen hirveästi välitä. Mä tykkään just siitä, kun joku puhuu sulle. Tai silleen. Niin sitten tulee semmonen olo, että ei oo niinku yksin, kun sä kuuntelet sitä. Varsinkin liveissä se on niinku silleen. Mä en tiedä täysittääkö sitä, mutta niin. Oli yllättävän vaikea. Mä en keksiä tällaisia niinku faktoja. Mä teen kaikkea, niin mä teen tässä välissä tällainen. Kato, rakasta, ei rakasta, rakasta, ei rakasta, rakasta, ei rakasta, rakasta. Nyt tulee tällaisia faktoja, niinku esimerkiksi lempiväri, niinku tätä luokkaa. Lempiväri on kaikki semmoset niinku haaleet sävyt, niinku vaaleanpunainen ja valkoinen. Ehkä ne niinku lemppareimmat. Tällaisesta niinku pinkistä, mutta oikein niinku tummasta pinkistä. Mä en sillä se ei niinku oo sellainen. Mut juu, just niinku vaaleanpunainen niinku tämä esimerkiksi tässä. Toi on kiva väri. Ja sit kultakin on kiva ja hopea. Mä kyllä on silleen, mä käytän hopeakoruja. Mä en niinku näkisi tälläni kultakorua. On käsissäkin tällaiset hopeakorut. Mä muistan, mä katsoin aina niitä ASMR-ystävät. Ne teki ASMR joskus, ei tee enää. Se on aika sad. Mut niin, muistan niin kun mä katsoin niitä samoja videoita aina joka ilta. Sitten muisti aina mitä ne tulee sanoa seuraavaksi. Mun lempivuoden aika on. Ja kaikista lemppari on kevät, koska mä perustelen tän. Just on tullut sille ollut synkkää talvia tällainen. Niin sit kun se aurinko paistaa sieltä ja sit niinku tuoksuu, sit kun linnut
lasta, 2 lasta. Tätäkin kysyttiin, että haluaisi koskaan lapsia, niin kyllä haluan. Aina halunnut ihan niin pienestä asti mä halunnut lapsen. Mutta mä tietenkään nyt tässä vaiheessa ala semmoista niinku vakavasti suunnittelemaan, mutta sitten tulevaisuudessa kyllä. Ja toivon, että se onnistuukin. Sitten mä toivon, että mulla on sellainen kiva työ, mitä mä tykkään tehdä ja kiva työnantaja. Ja että palkka olisi semmonen niinku hyvä. Ettei semmonen tarpeeksi hyvä. Sitten mä haluaisin koiran, mä en halua myös koiran. Koska sitten kauan käy lenkeillä ja kaikki opettaa kaikkea kivaa. Ja no ihan niin muutenkin. En ehkä ihan mitään jättikoira tai en tiedä. Vaan niinku, se mä tiedän, että mä en ketään pikku koira halua. Mutta silti sillä en mä oikeesti tiedä. Kaikki koirat on vaan ihania. Mä toivon, että mielenterveys ja terveys ylipäätään on niinku, että kaikki on ok. Mä en tiedä, mua huolestuttaa eniten kaikki kulkukoirat ulkomailla. Tai mä tiedä, onko niitä Suomessa lainkaan, ei välttämättä. Mutta kaikki kulkukissat ja koirat ja tommoset niinku loukkaantuneet eläimet jotenkin huolettaa niinku eniten. Koska mä oon niin eläinrakas ihminen. Sitten harrastuksia mulla on. No ainakin tää ASMR:n teko. Ja sitten on. No mä nyt oon lähiaikoina piirtänyt, mutta mä tykkään myös piirtää. Ja sit just keväisin mä tykkään mennä ulos niinku kävelylle vaan. Ja sit kissojen kanssa mä tykkään niille opettaa temppuja. Mulla on mun toisella TikTokin käyttäjällä pari videotakin siitä, kun mä niinku opetan kissoja temppuja tällä. Mä tykkään hengata mun poikaystävän kanssa. Ja tehdä sen kanssa kaikkea kivaa. Esimerkiksi nyt me ollaan menossa 5. päivä. Mikä tulee syksyn jälkeen? Onks nyt syyskuu? Tämä on maaliskuuta, touko, kesä, heinä, niin lokakuussako. Jos seuraava kuu on lokakuu, niin mä menen tonne Karmivaa karnevaaliin Antonin kanssa. Mä otan sitäkin ihan sikana. En tiedä, koska viimeksi mä olisin ollut missään huvipuistossa. Sitäkin on vierähtänyt hetki aikaa. Mennään sinne Tampereelle junalla. Sitten me ollaan siellä yksi yö hotellissa yötä. Multa myös kysyttiin, että milloin mä haluaisin muuttaa, niin mä kyllä vissiin vastasinkin siihen jo. On koko ajan semmonen halu muuttaa pois sille omaa kämppää, se olisi ihanaa, mutta yritän pitää järjen siinä, että mä haluan ensittäksi säästää sitä rahaa ja kerätä sitä, kun ei mikään kiire muuttaa minnekään, kun työpaikkakin on lähellä. Niin en sit tiedä. Sit kun sen aika tulee. En mä kumminkaan 40-vuotiaana täällä on mun huoneessa tekemässä ASMR.